Minkälainen takaa? Näkyykö nätisti hampaat? Joo, oot oikein siistin näköinen. Oikein siistin näköinen? No niin. Mä en muista, mikä tää oli. Se on semmoinen. Joo, se on nähty tuota. Ennen sain vaatteet siihen, mutta se on niin pieni. Sen voi heittää. Kun neulolla pistää tästä kiinni, niin ei käy niin. No niin, tosiaan. Ja... Lähetti Pekka käymään tuolla tievarassa. Miksi? Saatko ne kommentit lennä? Sain. Jo ensimmäisen minuutin mahtui sekä kotijoukkojen korkeasta laivasta hylätty maaliota vierailijan johtolosuma. Ajassa 51 sekuntia Katriina Saarinen vie klassikin 1-0 johtoon. Vieraiden 2-0 osuman jälkeen heräsi myös IFK ja ensimmäisen erän puolivälissä nopeaan tahtiin tulivat sekä kavennusmaali että tässä Sofia Sandqvistin tasoitus 2-2. Kahdessa seuraavassa erässä maalia nähtiin kumpaisessakin 3. Toisen erän puolivälissä Petra Mäntylän vie klassikin jo 4-2 johtoon. Sitkeästi IFK pakoo perässä, minuutti edellisestä maalivahti Tiina Kallio hukkaa pallon ja Anna Vartiaisen maalilla tilanne on 3-4. HJK:n alakerralla ei ollut kuitenkaan tänään paras päivänsä ja viime hetken painostuksesta huolimatta ottelu päättyy klassikin voittoon 6-4. Suomen mestaruus sinne pöydän perjantaina Tampereella. Säädöt tekivät Peppusensa freestyle-koskimelonnan SM-kilpailulle Helsingissä. Pakkasten takia vesi ei riittänyt Vanhakaupungin koskessa kyllin vaativiin suorituksiin. Näin M-karsinta ja SM-osakilpailu menetti arvonsa. Yleisölle riitti katsottavaa, kun parisenkymmentä kilpailua 10 minuutin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 on tossa. Mä keskityn. Aaltosen dokumenttielokuva maa. Niitä on aamulla iso kasa tuossa, mutta kun ne on kasassa. Ja... Peuroja ikkunasta. Mun huoneen pääsi. Kuopivat lunta. Kattonen. Vain pitäisi ähtyä.